Liiton Kuinka lakia luetaan -webinaariin. Olen Ylva Krogfors Invalidiliitosta sosiaali- ja terveyspoliittinen asiantuntija ja aloitan puhumalla palvelutarpeen arvioinnista ja muutostilanteista. Ihan lyhyt vaan, että jos ette tiedä, mikä Invalidiliitto on, niin 85-vuotias järjestö, joka on erityisesti liikuntaesteisten ja harvinaissairaiden ihmisten liitto, mutta esimerkiksi neuvontaa annamme kenelle tahansa vammaiselle henkilölle tai ammattilaisille ohjaamista tarvittaessa eteenpäin, jos meillä ei ole juuri siihen asiaan osaamista. Tässä on meidän erilaista järjestötoimintaa. Mutta nyt itse asiaan, päivän agendaan. Eli milloin palvelutarpeen arviointi tehdään? Se voi tulla esimerkiksi sillä lailla, että joku otetaan nyt esimerkki iäkkäistä, niin huomaa kadulla harhailevan iäkkään, joka ei oikein tiedä missä on ja mitä tekee ja näin, niin hän voi ottaa yhteyttä kaupungin viranomaisiin, mihin keneen tahansa, tai poliisiin. He voi lähteä sitten viemään sitä tietoa hyvinvointialueen sosiaalihuoltoon. Ja viipymättä, kun sosiaalihuollossa niin työntekijä saa tietää, että on tämmöinen avuntarpeessa oleva henkilö, niin silloin on huolehdittava, ja että arvioidaan, kuinka kiireellistä se avuntarve on. Se pitää arvioida välittömästi. Ja sitten henkilöllä on todellakin oikeus saada se palvelutarpeen arviointi, jollei sen arvioinnin tekeminen ole ilmeisen tarpeetonta. En ole lakihenkilö, vaan sitten sosiaalityöntekijä ja sosiaalipsykologi koulutukseltani, niin en osaa sanoa, että millainen tuollainen tilanne olisi, jossa se arvioinnin tekeminen olisi ilmeisen tarpeetonta. Ehkä jos on pieni paikkakunta ja tiedetään kyseinen henkilö ja tiedetään, että vaikka hän käyttäytyy jotenkin eri lailla tai jotain, niin hänellä ei ole hätää. Hänellä on toimivat palvelut. Ehkä joku tällainen. Ja silloin se palvelutarpeen arviointi on aloitettava viipymättä ja saatettava loppuun ilman aiheetonta viivytystä. Ja viimeistään 7 arkipäivänä siitä, kun asiakas, hänen omaisensa, läheinen tai laillinen edustaja, esimerkiksi edunvalvoja, on ottanut yhteyttä sosiaalipalvelusta vastaavaan hyvinvointialueen viranomaisiin, esimerkiksi hyvinvointialueella olevaan neuvontanumeroon, joka on sitten mahdollisesti yhdistetty johonkin paikkaan. Ja tosiaan, niin kun ottaa yhteyttä, niin 7 arkipäivän sisällä se täytyisi selvittää se palvelutarve. No, missä laeissa säädetään palvelutarpeen arvioinnista? Sosiaalihuoltolaissa 3 eri pykälässä, sitten laissa ikääntyneen väestön toimintakyvyn tukemisesta sekä iäkkäiden sosiaali- ja terveyspalveluista, eli kansankielellä niin sanotussa vanhuspalvelulaissa säädetään siitä. Sitten lukuisissa muissa laeissa mainitaan että palvelutarpeen arviointi pitää tehdä ja viitataan sitten useimmiten näihin sosiaalihuoltolain pykäliin. Esimerkiksi terveydenhuoltolaissa niin viitataan sosiaalihuoltolakiin. No, kuka sitten tekee sen palvelutarpeen arvioinnin? Niin tässä on ollut epäselvyyttä. Ja jotkut on ollut sitä mieltä, että sosiaalihuoltolakia myös pitäisi täsmentää.
Eli jos katsotaan sitä sosiaalihuoltolakia, siinä sanotaan, että sosiaalihuollon ammattihenkilö, niin siinä on ne ammattihenkilöt ovat sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaaja, geronomi ja sitten vielä yhteisöpedagogi on sellaisia, joita siellä nimetään. Mutta erityistä tukea tarvitsevien niin lasten kuin aikuisten palvelutarvetta niin pitäisi arvioida virkasuhteessa olevan sosiaalityöntekijän. Se erityinen tuki tarkoittaa sitä, että ne täytyy huolella arvioida ne ihmisen yksilölliset tarpeet, eli täytyy tuntea sitä lainsäädäntöä, täytyy tuntea meidän järjestelmämme hyvin. Ja esimerkiksi omaishoidon tuessa, niin monissa kunnissa aikaisemmin ja monilla hyvinvointialueillakin, niin sitä palvelutarpeen arviointia saattaa useimmiten olla tekemässä sitten sosionomi. Ja kuljetuspalvelut esimerkiksi on ollut sellainen sitten niin sosiaalihuoltolain kuin vammaispalvelulain mukaiset, joita sosionomi on arvioimassa. Joka tapauksessa on se sitten sosiaalityöntekijä tai sosiaaliohjaaja, niin hän virkasuhteessa olevana ja vastuullisena, jos hän sen palvelupäätöksen nimellään allekirjoittaa, niin hän on siitä vastuussa. Jos päätös viedään esimerkiksi eri oikeusasteisiin, niin henkilö on siinä vastuussa. Ja mielenkiintoista olisi tietää lakia erityisen hyvin tuntevilta, miten tulkitaan sellainen tilanne, että sosiaalityöntekijän puuttuessa sosionomi on tehnyt sen päätöksen, joka lain mukaan kuuluisi olla sosiaalityöntekijän tekemä. Suosittelen sosiaalityöntekijöille, sosionomeille, geronomeille, yhteisöpedagogeille, kun hyvinvointialueella toimitte ja teette päätöksiä, niin paitsi asiakkaan parasta ajattelette, niin selvittäkää myös vaikka sitten omasta ammattiyhdistyksestänne, että onko tämä päätös sellainen, josta minulla on oikeus tehdä päätös. Se on kaikkien oikeusturvan mukaista. Sitten kun on tehty tai tehdään palvelutarpeen arvio, niin aina sen yhteydessä kuuluu laatia sosiaalihuoltolain mukaisesti palvelusuunnitelma, hoitosuunnitelma, kuntoutussuunnitelma tai muu vastaava suunnitelma, jolle sitten tässä on kyse tämmöisestä tilapäisestä neuvonnasta ja ohjauksesta, tai jolle suunnitelman laatiminen muutoin ole ilmeisen tarpeetonta. Tämä on taas se kohta, mihin en välttämättä keksi sellaista hyvää esimerkkiä, että milloin se ei ole ilmeisen tarpeetonta. Yleensä kun päädytään niin pitkälle, että palvelutarvetta arvioidaan, niin sille on myöskin joku ihan selkeä syy. Ja sitten suunnitelma on laadittava, ellei siihen ole ilmeistä estettä. Esimerkiksi niin, että arviointia tekevällä ja sitten sillä ihmisellä, jonka palvelutarvetta arvioidaan, ei ole yhteistä kieltä. Niin silloin täytyisi varata uusi aikaa ja tehdä suunnitelma, jossa on sitten
tukena tulkki tai sitten ne kommunikointivälineet, mitä tämä ihminen tarvitsee ilmaistakseen itsensä. Tai sitten jos on kyse esimerkiksi vaikeasti kehitysvammaisesta tai muistisairaasta ihmisestä, niin silloin hänen laillinen edustajansa, omaisensa, läheisensä siinä mukana tukena sitä laatimassa. Sosiaalihuolto ja nämä edellä mainitut erilaiset suunnitelmat. Mulla oli tämä dia, anteeksi. Joo. No, entä sitten tämä asiakas- tai palvelusuunnitelma, niin millä lailla se sitoo ja mikä merkitys sillä on? Se on asiakkaan ja sosiaalihuollon toteuttajan välinen toimintasuunnitelma. Se ei ole viranomaisen tekemä hallintopäätös, eikä allekirjoitettunakaan niin juridisesti eli laillisesti sitova. Eli siitä ei voi tehdä sillä lailla valitusta, jonka voisi viedä eteenpäin ja josta saisi sitten jonkun päätöksen, vaan kun palvelusuunnitelma on tehty tai sitä tehdään, niin toivottavaa olisi, että sitä voisi tehdä siinä samanaikaisesti, kun on siellä kotikäynnillä. Jos se ei ole mahdollista, niin ja yhdessä asiakkaan ja omaisten kanssa, jos se ei ole mahdollista jostakin syystä, niin sitten sen palvelusuunnitelman kirjaajan niin tulee lähettää se asiakkaalle. Ja asiakkaalla tulee olla mahdollisuus sitten pyytää siihen jotakin oikaisuja tai jatkaa vielä keskustelua, että jos vaikka silloin, kun sitä on arvioitu, sitä palvelutarvetta, niin on ollut jotakin mahdollisia väärinkäsityksiä. Ja se, että se suunnitelma tehdään, vaikka se olisi kuinka hyvin ja tarkkaan tehty, niin se suunnitelma pelkästään, niin se ei anna suoraa oikeutta vaatia niitä palveluita ja tukitoimia, joita siinä nimetään. Näitä palveluita ja tukitoimia, joita siinä nimetään, niin haetaan useimmiten erillisellä hakemuksella. Niihin saattaa useimmilla hyvinvointialueilla on niihin omat lomakkeensa, mutta sen hakemuksen voi saattaa vireille myös puhelinsoitolla. Tämä asiakas- tai palvelusuunnitelma toimii myönnettävien palvelujen pohjana ja perusteluna. Aikaisemmin on puhuttu palvelusuunnitelmasta ja hoitosuunnitelmasta erikseen, mutta vähitellen ollaan siirtymässä siihen, että niistä käytetään yhteistä nimitystä asiakassuunnitelma. Mä olen halunnut korostaa tässä sen vuoksi, että aika paljon on tullut nyt viime aikoina sellaisia neuvontapuheluita, joissa meille on vammaisjärjestöihin tullut yhteydenottoja asiakkailta, jotka sanoo, että heidän hakemustaan ei otettu vastaan. He on anonut jotain palvelua tai palvelusuunnitelmaa ja sieltä on vastattu, että en ota vastaan. Ja jopa on joskus sanottu, että ei voi, pitää säästää tai meillä on niin paljon töitä. Niin tällainen vastaushan se ei saa olla, vaan todellakin niitä voi saattaa vireille puhelinsoitolla. Eli se edellyttää sitä, että siitä päivästä lähtien se 7 päivää alkaa raksuttaa ja asiakkaaseen tai sitä ne omaiseensa
joka tätä pyytää, niin tulee olla sitten yhteydessä, sopia kotikäynnit, toimittaa mahdolliset tällaiset lomakkeet, joita täytyy täyttää. Monissa kunnissa oli jo, ja monilla hyvinvointialueillakin varmasti nyt on käytössä erilaisia lomakkeita, joita toivotaan täytettävän etukäteen. Mahdollisesti myös niin, että ne lähetetään sitten sille viranomaiselle etukäteen, jolloin on sitten helpompi siinä tilanteessa, kun ollaan kotona ja tehdään sitä palvelutarpeen arviointia, niin on pohjatietoa. Ja todellakin niin se toimii näiden myönnettävien palvelujen pohjana ja perusteluna. Sikäli vaikuttaa hassulta, että kun se ei kuitenkaan ole laillisesti sitova, mutta sitten hallintolaissa mainitaan tämmöinen luottamuksen suojaperiaate, niin se suunnitelma kuitenkin sitoo hyvinvointialuetta ennen tätä kuntia. Ja jos siitä poiketaan, niin silloin sinne pitää kirjata perustellut syyt. Ne on todella aina erikseen perusteltava. Perusteltu syy voi olla esimerkiksi se, että asiakkaan avun tarve on äkillisesti vaikka huonontunut, on vaikka joutunut sairaalaan, niin silloin voidaan seurata tilannetta ja sitten mahdollisimman nopeasti, kun se on mahdollista, niin päivitetään sitten se palvelusuunnitelma sen uuden tilanteen mukaan. Paitsi viranomaisen, niin myös asiakkaan, joka hakee jotakin palvelua, joka poikkeaa siitä yhdessä laaditusta palvelusuunnitelmasta tai tukitoimista, jota on haettu, niin täytyy perustella se poikkeama hyvin. Ja tässä edellisessäkin toin esille tämän esimerkin, että esimerkiksi olosuhteiden muutos, toimintakyvyn huononeminen, on yleensä semmoinen perustelu, joka sitten selittää sen poikkeamisen suunnitelmassa. Ja ennakoitavissa olevia palvelutarpeita kirjataan tarvittaessa suunnitelmaan. Sanotaan nyt vaikka esimerkki, että on joutumassa johonkin leikkaukseen, isompaan leikkaukseen, jossa sitten liikkumiskyky vaikeutuu. Niin tällaisia asioita siellä voidaan ennakoida, tai etenevä sairaus. Nämä asiakas- ja palvelusuunnitelmat, niin ne ohjaavat viranomaisten päätöksentekoa ja toisaalta myös antaa tietoa hyvinvointialueilla esiintyvästä palvelujen tarpeesta. Ja näin ollen niin helpottaa suunnittelua ja tulevien vuosien budjetointia. Sen takia on hälyttävää kuulla siitä, että on ihmisiä, joille ei ole tehty palvelusuunnitelmaa. Se saattaa johtua työntekijöiden vaihtumisesta, työntekijäpulasta, mutta niillä on todellakin iso merkitys. Ja jos asiakas on sitä pyytänyt, jos sille on perusteet, niin se täytyisi tehdä. Erityisesti kun on kysymys määrärahasidonnaisista palveluista ja tukitoimista, niin kuin omaishoitokin ollut, niin nämä on todella tärkeitä. Että sitten budjetissa varattaisiin riittävästi rahaa näille palveluille. Näillä on myös merkitystä, jos tulee jotakin erimielisyystilanteita tai sitten jos asiakas haluaa viedä
saamansa palvelun tai sen toteutuksen, toteuttajatavan, päätöksen myönnetyistä palveluista niin eteenpäin muutoksenhaussa, niin tämä on tärkeä dokumentti myös siinä. Varsinkin niissä tilanteissa, joissa määräraha ei ole tarvetta vastaavalla tavalla varattu hyvinvointialueilla riittävästi tai ei lainkaan. Niin silloin vammaisella henkilöllä on mahdollisuus viitata valituksessaan yksilöllisesti laaditussa suunnitelmassa kuvattuihin niihin yksilöllisiin palveluntarpeisiin ja siinä järjestettäväksi sovittuihin palveluihin ja tukitoimiin. Tässä mainittiin sana vammaiset henkilöt, niin erityisesti vammaisille tarkoitetusta erityispalvelusta, eli vammaispalveluista myönnetyistä palveluista, esimerkiksi henkilökohtaisesta avusta, on hyvin, hyvin tärkeä, että se palvelusuunnitelma on hyvin tehty ja ajantasainen. Ja hyvinvointialueella on otettava huomioon, jos on kyse vaikeavammaisesta ihmisestä, ihan niin kuin kenestä muusta ihmisestä tahansa, joka sitä palvelupäätöstä hakee, niin hänen oma mielipiteensä ja toivomuksensa ja ne tarpeet, jotka on määritelty siinä palvelusuunnitelmassa. Ja koko ihmisen se elämäntilanne. Sen takia on äärimmäisen tärkeää, että palvelusuunnitelmia tehdään ja ihmisiä tavataan siinä heidän omassa arkiympäristössään kotona. No, tähän liittyy oleellisesti myös päätöksenteko ja toimeenpano, joka sosiaalihuoltolaissa on määritelty. Niin asiakkaalla on oikeus, hänen tulee saada kirjallinen päätös sosiaalipalveluiden järjestämisestä tai sitten jos niitä evätään. Ja sitten jos on kyse jostakin kiireellisiä toimenpiteitä koskevasta asiasta, niin se asia on käsiteltävä ja päätös täytyy tehdä viipymättä niin, että se asiakkaan oikeus välttämättömään huolenpitoon ja toimeentuloon ei vaarannu. Ja sitten kun muissa kuin kiireellisissä asioissa päätös on tehtävä ilman aiheetonta viivytystä sen jälkeen, kun asia on tullut vireille. Ja tämä aiheeton viivytys, niin itselle ainakin, niin kyllä se 3 kuukautta tuntuu monesta asiakkaasta aika pitkältä ajalta. Ja monista syistä johtuen, niin aika tavallista on, että ne, jos todella ei ole kyse niin kuin ihan hirveän kiireellisestä päätöksestä, sekin riippuu, että miten arvioidaan, että mikä on kiireellistä ja mikä ei, niin aika paljon ne menevät siihen 3 kuukauteen, joskus jopa ylikin. Mutta tässä laki myös sanoo, että se aika voi olla sitä pidempi, jos asian selvittäminen erityisestä syystä vaatii pitempää käsittelyaikaa. Tai jos sille sen toimeenpano viivästymiselle on muu asiakkaan tarpeeseen liittyvä erityinen peruste. Ja nämä on vaikeita tulkinta-asioita, jotka vaatii osaamista. Ja on sillä lailla, että esimerkiksi vammaisiin henkilöihin liittyen, niin se suurin asiantuntemus vammaispalvelulaista ja vammaisten ihmisten erityistarpeista on yleensä kyllä meillä vammaisjärjestöissä.
Jos esimerkiksi yrittää, asiakas haluaisi saada vammaisasioihin erikoistuneen lakijuristin tai lakimiehen ajamaan asioitaan, niin tällä hetkellä Suomessa ei ole ketään päätoimista henkilöä, joka sitä voisi tehdä. Sen takia monet kääntyvät meidän puoleemme vammaisjärjestöissä ja kysyvät näitä asioita. Ja on aivan ok, että myöskin hyvinvointialueella olevat viranomaiset voivat kysyä. Meillä on vaitiolovelvollisuus myöskin järjestöissä. Jos tuntuu, että sitä tietoa ei löydä, niin olkaa ihmeessä yhteydessä. Sitten ajattelin ottaa vähän iäkkäiden palvelutarpeen selvittämisestä. Se eroaa jonkin verran tästä muun ikäisten aikuisten palvelutarpeen selvittämisestä. Ja tämä on tästä laki ikääntyneiden niin sanotusta vanhuspalvelulaista kansankielellä, niin siinä määritellään näin, että hyvinvointialue vastaa siitä, että tämän iäkkään henkilön se sosiaali- ja terveydenhuolto, muut hyvinvointiin, terveyteen, toimintakykyyn ja itsenäiseen suoriutumiseen tukevien palvelujen tarve selvitetään kokonaisvaltaisesti. Ja siinä iäkkään henkilön lisäksi tarvittaessa voi olla mukana hänen omaisensa, läheisensä tai hänelle määrätyn edunvalvoja. Ja jos on iäkäs, jolla ei ole ollut kovin paljon kontakteja sosiaali- tai terveydenhuoltoon, tai se tilanne on jotenkin epäselvä, huolestuttava tai vaativa, niin ehdottomasti olisi tarpeen, että siellä olisi moniammatillinen ammattilaisjoukko sitä palvelutarvetta selvittämässä. Jollei sitten esimerkiksi tämä viekäs henkilö ole ollut terveydenhuollon yksikössä, esimerkiksi vaikka kaatumisen vuoksi päivystyksessä tai osastolla sisällä tai muuten hänestä olisi paljon tätä terveydenhuollon tietoa, niin ei tarvitse olla lääkäri mukana kotikäynnillä. Mutta kotihoidon asiantuntemus on hyvä, vaikka eivät tuntisivatkaan tätä iäkästä henkilöä aikaisemmin, niin heillä on kuitenkin sitä osaamista ja näkyä siinä kotona olemiseen. Ja sitten sosiaalihuoltolain mukainen ammattihenkilö, taas jos sitä on pidettävä erityisen vaativana, niin se pitäisi olla sosiaalityöntekijä. Suositeltavaa tällaisille kotikäynneille tosiaan nämä moniammatilliset tapaamiset, koska samanaikaisesti täällä oli tullut ennakkokysymys siitä, että pitääkö muistisairasta ihmistä, useimmiten he ovat iäkkäitä, voivat toki olla myös työikäisiä, niin pitääkö kuulla? Kyllä, asiakkaita pitää aina kuulla, jos se on vaan suinkin mahdollista. Lain mukaan pitäisi kuulla, ja silloin, jos siellä on pari eri ammattilaista, niin toinen voi keskustella asiakkaan kanssa tai tätä palvelua hakevan kanssa ja toinen omaisten kanssa. Samalla myös sitten sosiaalityöntekijälle, ja jos mukana sattuisi olemaan vaikka fysioterapeutti tai toimintaterapeutti, niin kuuluu myös katsoa sitä kotia turvallisuusnäkökulmasta ja siitä näkökulmasta, että kertooko se jotakin sen henkilön
terveydentilasta tai mielentilasta tai näin. Se kertoo myös aika paljon. Ja jos tuntuu siltä, että siinä tilanteessa ei voi, pysty, halua omainen kertoa näkemyksiään, niin ehdottomasti täytyisi varata sitten tapaamisaika. Tai se voi käydä toki myös vaikka Teamsin kautta verkossa, jos on suojattu verkko, niin se omaisen haastattelu. Ihmisillä ei aina välttämättä ole realistista kuvaa siitä omasta tilanteestaan, johtuen usein sairaudesta. Tai sitten persoonallisuuskin voi vaikuttaa, että jos se oma toimintakyky alkaa kovasti hiipua, niin se voi olla todella, todella, todella kova paikka monelle ihmiselle. Olen itse kuunnellut esimerkiksi, kuinka iäkäs, keskivaikea Alzheimeria sairastava mieshenkilö häntä haastatellessani niin kertoi, että miten hän on semmoisia urheilumiehiä ja hän käy katsomassa pelejä ja hän pelaa ja näin poispäin. Ja sitten kuitenkin ne ennakkotiedot, mitä minulla oli hänestä, niin eivät vastanneet tätä. Sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöinä me tiedämme, että meidän pitää myös kunnioittaa sitä ihmistä ja sitä tapaa, millä hän kuvaa sitä omaa toimijuuttaan, vaikka se ei vastaiskaan sitä nykytilannetta. Että jos omaiset, läheiset siinä pelästyvät sitä, että jos ammattihenkilö ei lähdekään sanomaan, että ei se nyt kuule noinoa ja näin, niin se ei suinkaan tarkoita sitä, että me uskoisimme kaiken noin vaan, mitä esimerkiksi muistisairas ihminen kertoo. Vaan niissä tilanteissa ilman muuta pitää saada sitä monipuolisempaa näkemystä siitä pärjäämisestä. Osa muistisairaista ihmisistä voi olla erittäin verbaalisia. He voivat kertoa todella, todella järkevästi asioita ja uskottavasti, mutta kyseessä voi olla jotakin heidän entisen aikaisemman elämänsä tapahtumia tai sitten vaikka sillä lailla, että näin he haluaisivat asioiden olevan. Mutta kunnioitusta, moniammatillista selvitystä ja yhteistyötä. Ja tiedämme kaikki, että iäkkäille tarkoitettuja näitä esimerkiksi palveluasumispaikkoja tai muita näitä tällaisia kuin kotona asumisen muotoja, niin on vähennetty. Ja se kotona asuminen on tavoitteena, niin sen vuoksi on todella, todella tärkeää haastatella sitä iäkästä, omaisia, läheisiä. Jos ei niitä ole, niin olenpa joskus haastatellut myös lähinaapureita, jotta saa sen oikean kuvan siitä tilanteesta. Ja kun kerron että mitä olen tehnyt aikaisemmin, niin olen muun muassa ollut niin sanottu SAS-sosiaalityöntekijä. Eli tehtävän kuvani on silloin erässä kaupungissa ollut mennä kotiin ja arvioida, selviytyykö iäkäs vielä kotona asuen. Ja silloin on tullut viestejä kotihoidosta, lääkäreiltä tai joltain, jolloin on sitten päätetty, että nyt on tarpeen järjestää tämän henkilön luokse tällainen moniammatillinen tapaaminen, jossa arvioidaan sitten sitä kotona selviytymistä. Ja tässä on niitä kriteerejä, että milloin se on aloitettava, niin viipymättä ja ilman aiheetonta viivytystä. Ja
Tässä on näitä pykäliä, eli jos tämä iäkäs henkilö on hakeutunut sosiaalihuoltolain mukaiseen siihen tarkoitettuun palvelutarpeen arviointiin, hän on, tai jos hän on tehnyt itse hakemuksen saadakseen sosiaalipalveluja toimintakykyisen tukemiseksi, tai kokee, että tarvitsee lisää palveluita suoriutuakseen tavanomaisista elämän toiminnoista. Ja näihin hän löytyy jokaiselta hyvinvointialueelta, niin löytyy verkosta näitä hakulomakkeita, mutta on velvollisuus myös niille ihmisille, jotka eivät osaa, pysty tai kykene käyttämään digitaalisia palveluita, niin saada sitä palveluneuvontaa, ohjausta ja vaikka lomakkeen täyttöä hyvinvointialueelta. Tässä on ongelmia henkilöstöpulan vuoksi, niin yllättävän monissa omaishoitoyhdistyksissä tai vammaisjärjestöjen paikallisyhdistyksissä saattaa olla vapaaehtoisia ihmisiä, jotka auttavat näissä papereiden täyttämisissä. Se on aika korvaamaton apu ja siitä lämmin kiitos kaikille vapaaehtoistyötä iäkkäiden ja vammaisten henkilöiden kanssa työskentele vapaaehtoistyötä tekeville. Myös sitten, jos tästä iäkkäästä henkilöstä ja hänen palvelun tarpeestaan on tehty ilmoitus ja se selvittäminen on sen iäkkään henkilön tai hänen omaisensa, läheisensä tai edunvalvojan mielestä tarpeen. Tai jos näitä sen sosiaalipalvelua saavan iäkkään henkilön olosuhteissa tapahtuu olennaisia muutoksia. Iäkkäiden palvelutarpeen arviointi on omalla tavallaan sillä lailla erityisen haastavaa, koska erilaiset sairaudet saattavat muuttaa sitä palvelua ja käytöstä. Ja se, mikä meille, jotka emme ole iäkkäitä ja meillä ei ole sellaisia sairauksia, omaisena, läheisenä on hyvä tiedostaa se, että muistisairaalle voi olla ihan normaalia se, että hoitotarvikejakelusta saatuja vuodesuojia senkin jälkeen, kun niissä on eritteitä, niin kuivataan patterin päällä. Ja voi olla hyvinkin hämmentynyt ja loukkaantunut, jos tätä kauhistellaan tai näin. Me tiedetään, että niin ei kuuluisi olla ja näin. Ja semmoisetkin asiat voi olla syy tehdä se ilmoitus. Mutta sitten taas sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöt ovat työssään tottuneet kohtaamaan ja näkemään kaikenlaista, niin he eivät sitä ehkä sillä lailla niin kauhistu, mutta toki vievät sitä asiaa eteenpäin. Et jos tällaisia sellaista käytöstä, joka vaarantaa sen ihmisen omaa tai jonkun muun henkeä, terveyttä, mahdollisia tulipalovaaroja kotona tai tällaista, niin ne on sellaisia merkkejä, joihin täytyy reagoida. Joo, ja tosiaan niin tärkeää on selvittää sen iäkkään ihmisen kanssa yhdessä ja luotettavasti niin se tilanne, monipuolisesti se tilanne. Ja miten hän pystyy selviämään siinä ympäristössään, missä asioissa tarvitsee tukea ja apua. Siinä täytyy huomioida fyysinen, kognitiivinen, psyykkinen ja sosiaalinen toimintakyky, sen ympäristön esteettömyys, asumisen turvallisuus, lähipalvelujen saatavuus ja niin poispäin. Ja
jos kyse on pariskunnista tai niin, että yhdessä asuisi vaikka useita, saattaa olla aikuinen lapsi siellä asumassa tai perhemuodot ovat koko ajan monipuolistumassa, niin täytyy arvioida ja katsoa sitä kokonaisuutta siellä. Ja tärkeä haastatella todella erikseen ne muut siinä samassa taloudessa olevat henkilöt. Ja nyt sitten tämä, josta on ollut paljon puhetta, jota mietitään, niin RAI-arviointi, se on mittari, standardoitu mittari, jota on THL:n johdolla Suomessa eteenpäin kehitetty. Sen tarkoitus, se on tällainen verkkopohjainen selvitys, jossa on erilaisia kysymyksiä sille iäkkäälle terveydestä, kotona pärjäämisestä, mielialasta ja niin poispäin. Niin se on tosiaan tämän niin sanotun vanhuspalvelulain 15a-pykälän mukaan, niin se tulee tehdä iäkkään henkilön toimintakyvyn arvioinnissa. Jos sen 15 pykälän 1 momentin mukaan, niin tämä ammattihenkilön alustavan arvion mukaan, niin tämä iäkäs ihminen tarvitsisi säännöllisesti annettavia sosiaalipalveluja ja ne hoitonsa ja huolenpitonsa turvaamiseksi. Ja sitten sen hyvinvointialueen taas on huolehdittava, että sitä RAI-arviointivälineistöä käytetään myös silloin, kun iäkäs henkilö saa jo näitä palveluja hyvinvointialueelta ja jos niissä olosuhteissa tapahtuu olennaisia muutoksia. Ja tämä RAI-arviointivälineistö on arvioitu ja nyt laissa säädetty, että se kuuluu niin sanottuihin luotettaviin toimintakyvyn arviointivälineisiin. Ja ajatus siitä on, että se tehdään yhdessä sen ihmisen kanssa sillä lailla niin, että ammattihenkilö kysyy ja täyttää sitten sitä verkossa olevaa kyselylomaketta. Ja THL, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, niin heidän tehtävä on huolehtia siitä, että hyvinvointialueilla on maksutta käytettävissä tämä RAI-arviointivälineistö ja koulutusta sen käyttöön. Lisäksi THL on huolehdittava siitä, että se sopimusteksti ja arviointivälineistön sisältö siltä osin, kun sitä ei ole suojattu tekijänoikeudella, on julkisesti saatavilla suomeksi ja ruotsiksi. Ja tämä on vaativa väline sillä lailla, että jotta se toimisi niin kuin on suunniteltu, niin jokaiseen kysymykseen pitäisi tulla vastaus. Eli jos kieltäytyy vastaamasta joihinkin kysymyksiin, niin silloin se ei kunnolla onnistu. Ja kun tämän koko RAI-arvioinnin on täyttänyt, niin sieltä sitten nousee niin sanottuja herätteitä. Eli sen tarkoitus olisi sitten helpottaa sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisia näkemään, että mitkä täällä voisi olla sellaisia riskiasioita, jotka vaatis nyt tarkempaa tarkastelua tai toimenpiteitä. Esimerkiksi sieltä voi nousta masentuneisuus, päihteiden käyttö, fyysisen toimintakyvyn lasku, näin poispäin. Joo, sitten olen poiminut tähän tällaisia asioita, jotka mielestäni on tärkeitä. Ja tässä ajassa
voivat olla hyvinkin vaativia ja raskaita arvioida. Eli se asiakkaan etu. Millä eri tavoilla ja ratkaisuilla niin parhaiten turvataan sen asiakkaan ja hänen läheisensä hyvinvointi? Tässä tilanteessa, jossa meidän hyvinvointialueilla on budjettiensa kanssa ongelmia, hallituksen taholta on myös siitä esitetty, että täytyisi säästää. Niin nämä voi olla todella, todella haastavia ja raskaita prosesseja. Ja siinä olisi toivottavaa kyllä todellakin niin kuin käyttää sitä yhteistä moniammatillista osaamista, mitä hyvinvointialueilla on, ja myös konsultoida sitten tarvittaessa erikoissairaanhoitoa, THL, järjestöjä, omaishoitojärjestöjä, vammaisjärjestöjä, pitkäaikaissairaiden järjestöjä. Niin tarkoituksenahan olisi, kun sitä asiakkaan etua ajatellaan, että hänen itsenäisen suoriutumisen ja omatoimisuutensa vielä vahvistuisi, samoin läheiset ja jatkuvat ihmissuhteet. Että se tuki, jota hän saisi, niin olisi tarpeisiin nähden oikea-aikaista, oikeanlaista ja riittävää. Että hän saisi mahdollisuuden osallistumiseen ja vaikuttamiseen omissa asioissa. Ja että tässä, kun hänen palvelutarvettaan arvioidaan ja hän sitten palveluja saisi, niin niissä pystyttäisiin huomioimaan hänen kielellinen, kulttuurinen ja uskonnollinen taustansa. Ja sitten, että toivomuksia, taipumuksia ja muita valmiuksia niin vastaavan koulutuksen, väylän, työelämän sekä osallisuutta edistävään toimintaan niin edistettäisiin. Ja sitten, että saataisiin luoduksi luottamuksellinen asiakassuhde ja toimivaa yhteistoimintaa asiakkaan kanssa. Nämä on sellaisia, jotka on hyvä aina muistaa. Sote-palveluissa, muissakin palveluissa, kun me ihmiset täällä yhdessä elämme, niin meillä on perustuslaki, jonka 22 pykälän mukaan niin julkisen vallan tehtävä on turvattava perus- ja ihmisoikeuksien toteutuminen kaikille. Ja YK:n vammaisoikeussopimus on tällainen yleismaailmallinen sopimus erityisesti vammaisille henkilöille tarkoitetuista oikeuksista, palveluista. Ja se tuli osaksi meidän lainsäädäntöämme jo 2016. Mutta se tuntuu olevan vielä osittain hämärän peitossa myös päättäjille. Se yleissopimus siinä on oikeudellisesti sitova ja se kattaa vammaisten ihmisten ihmisoikeudet ja seurantamekanismit. Ja siinä on myös määritelty ne vammaisuuden kriteerit. Ja siinä läpileikkaavana on periaatteena on että meidän yhteiskunnan sen palveluiden tulisi olla esteettömiä ja yhdenvertaisia. Mä hyppään yli tähän, näin palaan tuohon äskeiseen kohtaan. Tässä on pari esimerkkiä siitä, pari pykälää YK:n vammaisoikeuksien yleissopimuksesta.
Eli tulisi olla oikeus parhaaseen tai anteeksi, vammaisilla on oikeus parhaaseen mahdolliseen terveyden tasoon ilman syrjintää sen vuoksi, että hän on vammainen. Ja hänen pitäisi tämän mukaan myös saada terveydenhuollon palveluita, joita hän tarvitsee erityisesti vammaisuutensa vuoksi. Samoin kuntoutusta, jossa tulisi huomioida se yksilöllinen tarve ja suorittaa monialainen arviointi siitä lisäksi apuvälineitä arjessa selviytymiseen. Tämä vammaispalvelulaki niin on toissijainen, eli sosiaalipalvelulaki on se ensisijainen. Mutta jos sitten, kun sosiaalihuoltolain mukaan arvioidaan palvelutarvetta tai tavataan ihminen ja todetaan, että hän on niin sanottu vammaispalvelulain määritelmien mukainen vammainen henkilö, niin silloin nämä lait koskevat häntä. Ja sitten tähän on syytä perehtyä, koska siinä on myös mainittu asioista, joita täytyy saada riippumatta siitä, mikä esimerkiksi hyvinvointialojen taloudellinen tilanne on. Nyt palaan tähän näin. Tästä oli tullut ennakkokysymys. Eli miten arvioidaan omaishoitajan jaksamista ja tuen tarvetta? Niin tämmöinen COPE-indeksi, se on suomalaisessa sosiaali- ja terveydenhuollossa käytössä. Sitten verkossa on saatavilla myös oma olo, tämmöinen sosiaali- ja terveydenhuollon verkkopalvelu, jossa voi avata sen oma olo-ohjelman ja siellä tulee erilaisia kysymyksiä, joihin vastaamalla, niin se antaa jonkinlaista kuvaa siitä oma olosta. Ja mikäli se on sen ajanvaraus on käytössä omalla hyvinvointialueella, niin sieltä voi jopa sitten suoraan sen jälkeen, niin sieltä tulee linkki, jonka kautta voi sitten ohjautua hakea aikaa sosiaali- tai terveydenhuollon palveluihin. Toki sitten se, joka ennen on ollut se vallitseva, on että ottaa yhteyttä omaishoidon tuen ohjaajaan, läheiseen, kotihoitoon, terveydenhuoltopalveluihin, jos käy vastaanotolla. Jos siltä tuntuu, se voi olla todella, todella vaikea myöntää sitä, että nyt mä en enää jaksa tai tarvitsen jotakin lisää tai että tähän tilanteeseen täytyy tulla muutos. Niin se edellyttää myös herkkyyttä kaikille omaishoitajia kohtaaville. Uskaltaa oikealla tavalla kysyä näistä asioista ja ohjata tarvittaessa eteenpäin. Ja sitten tosiaan, jos alkaa olla ihan suoranaisia jotakin niin kuin vaaran paikkoja tai ongelmia siellä kotona, niin ilman muuta täytyy olla yhteydessä sitten hyvinvointialueeseen. Esimerkiksi naapurit ovat saattaneet olla yhteydessä 112:een tai alueen sosiaalipäivystykseen tai kotihoitoon. Useita eri teitä voi tulla ne, jos katsotaan niitä, että ketkä muut siitä voivat myös olla huolissaan ja huolestua ja viedä eteenpäin kuin omaishoitaja itse. Tässä vammaisuuteen liittyen ja henkilöille, joilla on esimerkiksi ongelmia, vaikeuksia ilmaista itseään puheen avulla tai näin, niin valtakunnallisessa vammahankkeessa me kehitimme yhdessä
tällaisia erilaisia toimintamalleja, mittareita, välineitä, jotka helpottavat esimerkiksi palvelutarpeen arviointia. Siellä on ihan valmiita pohjia. Jos ihmiselle ei ole koskaan tehty palvelutarpeen arviota, niin sitä voi huomattavasti helpottaa se, että toimittaa jotakin kirjallista materiaalia aikaisemmin. Ja näissä materiaaleissa meillä on myös kuvapohjaisia materiaaleja ja lapsille tarkoitettuja materiaaleja, kehitysvammaisille selkokielellä niin poispäin. Ja niitä on myös kokeiltu ennen hyvinvointialueiden tuloa. Pari vuotta ennen on kokeiltu ja on ollut käytössä jollakin alueelle. On koettu, että ne helpottaa, että ihminen saa etukäteen kotiin infoa siitä, miksi ollaan tulossa, mitä siellä tehdään. Ja näin. Tämä pallo on sellainen, joka mulla on ollut käytössä, kun olen ollut marssimassa vammaisten ihmisten kanssa heidän oikeuksiensa puolesta, muistaakseni vuonna 2016. Ja tämä runo, jonka olen saanut luvan jakaa, on äitini kirjoittama. Hän oli omaishoitaja melkein 5 vuotta isälleni. Halusin jakaa tämän teille sen takia, että nyt tässä ollaan puhuttu paljon laista ja tämmöisistä asioista, mutta omaishoito on asia, joka on hyvin täynnä tunteita. Se on herkkää, se on tunnepitoista. Ja meidän tehtävämme olisi, jos omaishoitaja sitä kaipaa, ja yleensä erityisesti sitten näissä muutostilanteissa kaipaa, niin sitä hänelle myös antaa. Olen laittanut tänne erilaisia lähteitä, julkaisuja, joista teille voisi olla hyötyä. Sitten olen laittanut tänne myös yhteystiedot meidän Invalidiliiton neuvontaan. Ja sinne, jos on yhteydessä, niin siellä on, meillä on pari henkilöä, jotka tekee sitä täyspäiväisesti, jotka sitten ohjaa meille muille asiantuntijoille näitä. Ja sitten on hyvä tietää, että meillä on sellainen kuin Vammaisfoorumi ry. Siinä on 27 vammaisjärjestöä. Ja meillä on hyvät yhteydet toisiimme niin, että jos me emme voi auttaa, niin me tiedämme, minne ohjata eteenpäin. Kiitos.